Mikä on? Mulla ei oo aivoja! Onko sulla pukua? Mä en oo ennen matkustanutkaan ruumisaatun kyydissä. Kannattaa matkustaa edessä. Pelasin meidän rahat. Onko sulla tapana tehdä tämmöstä enemmänkin? No. No mitä jos mä hoitaisin meidän rahaa? Yöllä ranskalaisella on ollut sama juttu. Frenchman, no brains. Sillä oli perhe ja kaikki ihan hyvin. Mami halusi Mersu. Tää on oikein hyvä Volvo. Turbo. Ehdositteko te? Sitä on liikkeellä. Painu vittu täältä tai mä tapan sut. Arto, ei täs mitään. Huomenta. Meillä on yhteinen bisnes. Älä pelaa enää mun rahoja. Mitä täällä tapahtuu? Pelataan venäläistä rulettia. Kuljetat raadat pois pelin jälkeen. Miten sä voit kuvitella, että mä luotan sua enää? Sä voit luottaa siihen, että mä pelaan aina, jos on mahdollista. The house wins. Thank you for playing. Sano joku numero. 8.